Se olis morjesta kaikille nyt tähän päivää morjesta ja päivää kaikille. Ja meitsi lähti nyt sitten ulkoilemaan ja samalla mä ajattelin mennä käymään kaupassa. Tästä kaupasta ihan tästä kävellen sipasta kauppaan samalla sitten ajattelin, että lähtisin käymään sitten siellä. Mulla jäi imuroinnit kesken. Mä vähän imuroitsinkin tänään pikkusen. Mulla jäi imuroinnit kesken. Mä kattelin yhden videon. Sitten mä rupesin imuroimaan. Sitten mä rupesin katsoa sitä lisää sitä videota. Se kesti 23 minuuttia. Mä sain sen hetki sitten katsottua. Mä katsoin siellä paljon muutakin. Ja sitten mä löysin Nokialta semmosen Nokian kun 2660, se oli flip phone, Nokian flip phone, niin se mua rupesi kiinnostaa ja mä yritin katsoa traileria siitä ja muutenkin siitä mitä siinä on, mutta siinä ei ollut kamerat kunnossa, että onko se 0,3 megapikseliä ja sellaista, kun mä en ole varma mikä tässä, onko tässä sitten 2 megapikseliä tässä flip phoneissa tässä. Eli kun mä en ole varma, että montako megapikseliä 2720 flip phone, paljon tässä on megapikseliä, mä en ole varma montako megapikseliä tässä sitten on. Onko tässä sitten 2 vai onko tääkin samanlainen kuin se tietty nokialainen? Eli sellaista. Joo, tästä sitten mä ajattelin sinne tehdä pienen lenkin ja sit jos sinne kauppaan menis sinne kauppaan sitten katsoa, että mitä sieltä kaupasta sitten ostaisi. Samalla ajattelin kauppaan. Mulla tuli just tossa, ennen kuin mä lähdin, niin mun rupesi tekemään ihan tavallisia ranskan perunoita pitkästä aikaa mieleen, kunnon ranskalaista ja ketsuppia. Ai että. Sitten tuolta, nyt mä huomasin tuosta lähikoukaupasta, että sieltä saa sen Jussi Markkasen Hot Wings -kastiketta, tai sitten sitä Jussi Markkasen sitä sinihomekastiketta. Ai että se on hyvää. Ai että se on sinihomejuusto dippikastiketta saa Lauri Markkasen. Onko se Jussi Markkasen vai Lauri Markkasen sitä? Itse se on hyvä, mitä mä oon tätä Lempäälän pikkukoosta ostanut sitten. En tossa lähikaupassa, mutta ai että se on hyvää. Mut mä en oo pitkään ainakaan ostanut. Enkä tiedä ostanko nytkään taas vähän aikaa vielä. Kun eihän laihduttajat sellaisia dippikastikkeita syö. Ihan laihduttajat mitään noita Hot Wings -kastikkeita syö laihduttajat. Ei ne niitä syö nytte, ne laihduttaa. Ne syö vaan kasviksia. Kai laihduttajat vaan pelkkiä kasviksia syö, en minä tiedä sen tarkemmin. Mut joo, mä jatkan tässä matkaa, niin katsotaan sitten mitä tässä tapahtuu sitten näihin kuviin ja tunnelmiin. Joo, matka jatkuu täällä ja morjesta vaan kaikille, niin eikö se nyt oo sitten toi, mun tuli mieleen, niin eikö nyt oo sitten toi hiihtolomaviikko? Onks nyt sitten hiihtolomaviikko alkanut sitten? Oikein mukavaa hiihtolomaviikkoa kaikille. Kaikille niille, joilla se hiihtolomaviikko on nyt sitten käynnistynyt, niin oikein mukavaa lomaa vaan kaikille. Niille, joilla se hiihtolomaviikko nyt on. Niin oikein antoisaa lomaa kaikille. Ei siitä sen enempää, mä en ole varma, kun tuli vaan mieleen, että onko se nyt jo alkanut se hiihtolomaviikko. Tuli vaan mieleen yhtäkkiä siitä. Jostakin se vaan, muista missä sitä oli siitä lomasta, mutta se vaan märähti mulla mieleen, että nyt jos sattuisi olemaan hiihtolomaviikko, niin niin ei muuta kuin mukavaa lomaa vaan niille lomalaisille. Siellä vaan nyt pelaillaan mukavasti lätkäkiekkoa, mutta ei sitä sen enempää. Joo, vähän paremmat hanskat olisi voinut ottaa mukaan, kun lähti ulkoilemaan. Ja samalla sellaista. Niin päästään sitten kohta ja
päästään kohta jatkamaan sitä siivousta. Mut joo, mä jatkan matkaa, niin katsellaan sitten hetken päästä lisää, kun tästä mennään matkaan. Mennään tästä, eli katsotaan hetken päästä lisää tästä. Mennään tästä sitten, niin päästään tästä, niin katsellaan tosta lisää hetken päästä. Niin joo, se olisi imurointi. Mulla jäi imuroinnit kesken. Mitä se kello on nyt, kun mä lähdin liikkeelle? 14.08 on nyt kello, niin joo, on se. 14.08, kun lähdettiin liikkumaan. Joo, mulla meni vähän pitkäksi toi lähtö, kun mun piti jo lähteä aikaisemmin. Mä olin jo valmiina siinä oottamassa, mutta mulla meni vähän pitkäksi lähtö liikkeelle. Sitten lähtö vähän pitkäksi. Niin olisi pitänyt jo yli tunti sitten lähteä liikkeelle, mutta kun mä jäin vaan siihen koneelle, niin pirusti istuskelemaan, kun videokin jäi kesken. Sain sen katsottua sen videon, mutta muuten meni kesken sitten. Ja laitoin tietokoneen sitten kiinnikin, niin siinäkin meni jonkun aikaa, että mä sain tietokoneet kiinni. Ja tietokoneet päälle turjaan, sähköä kuluttaan. Ja semmoista. Katsotaan sitten, miten tää pysyy tää kamera täällä kunnolla, kun saadaan se pysyy paremmin täällä paikallaan. Niin Noin. Nytkö se pysyy? Täytyy ostaa tähän vähän parempi tää pidike tälle kameralle, tälle GoProlle. Pitää parempi tää kamerajalusta hommata. Tää mikä mulla nyt on käytössä, niin tää on vähän aika nuhjunen tää systeemi, mikä nyt tässä on käytössä. Eli tämä on aika nuhjunen. Tämä enää kestä tässä kauheasti. Se ei pysy tässä kunnolla kiinni enää kauheasti. Kamera ei pysy tässä sillä lailla tarpeeksi näppärästi kiinni tässä vehkeessä, niin Kun se kiristyy kyllä, mutta se ei kiristä tätä kameraa tähän tarpeeksi tähän enää tähän telineeseen. Tähän muuten tää on ihan hyvä, mutta kun tätä kiristää, niin se ei kiristä sitä enää tarpeeksi tähän kiinni tähän kelluvaan systeemiin, tähän käsikelluvaan systeemiin kunnolla enää tätä kameraa. Se on vähän hankala homma se, mutta sellaista. Mutta joo, oli tässä vielä akkua yli 90%, nyt on 87%, mutta kyllä me tällä saadaan se tietynlaiset videot kuvattuu tästä meikäläisen ulkoilumatkasta, niin semmoset oleelliset videot saadaan tästä nyt, kun täällä mennään. Aurinkolaseja en ottanut mukaan, täällä ei paista. Ei paista niin aurinko kuin eilen paisto. Niin. Ja sellaista. Joo. Oli se ihan hyvä, että mä yhtäkkiä ajattelin, että nyt mä voin ottaa se imurin käyttöön ja tempasta imurilla noita pikkusen roskia pois ja imuroida sitten vähän sen. Niin se teki ihan hyvää, että mä nyt otin sen imurin käyttöön ja tempasin imurilla sitten noita tai pölyt pois. Pikkusen kun imasee vielä pölyt pois, niin se on ihan jees. Niin sit se on siinä. Se täytyy tyhjätä se imuri pikkusen. Mut ei siitä sen enempää. Mut nyt mä jatkan matkaa tässä kaupan suuntaan ja katsellaan sitten, kun on kaupassa käyty tai jos sitä jotain kuvailee. Katsotaan, kuvataanko kaupassa yhtään mitään, jos siellä musiikki soi, niin silloin ei kuvata, mutta tai voidaanhan sitä kuvata ja sitten jälkipuhua ääniraita sen jälkeen. Ottaa ääniraita pois ja puhua se ääniraita uudestaan. Näin se menee. Mut nyt mä jatkan matkaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Kauppareissu on tehty ja mä en oikein tiennyt mitä mä kaupasta ostan ja sit sieltä lähti mukaan tämmönen, iso tämmönen sitten lähti mukaan. Semmonen iso lähti mukaan ja nyt sitten tästä laitetaan
Kävelypisteet, 2 kilsaa mä oon kävellyt, mutta kävelypisteet laitetaan nytkin käveleen sitten. Mä en oikein tiennyt, mitä mä kaupasta ostan. Niin. Mä oon niin huono kaupasta ostaa mitään. Kun mä kauppaan menen, niin ei oikein oo mitään kauppalistaa. Noin. Red Bull antaa siivet. No niin, nyt sitä lähdettiin kotiin sitten imuroimaan. Nyt se lähdettiin kotiin sitten imuroimaan sitten. Imuroimaan kotiin sitten. Tästä sitten mennään kotiin sitten niin. Joo, ei muuta kuin imuroimaan kotiin ja laittaa pikkusen siivousta, niin se on sitten siinä tämän päivän ulkoilut ja sellaista, niin vähän imuroimaan pikkusen, niin siinä se on sitten. Joo, mä en sanonut noita mun pakasteita, mä joudun kuljettaa tässä mun pakasteet, niin kuin pakkaseen menevät tuotteet joudun kylmälaukussa kuljettaan, kun En saanut paremmin niitä reppuun mahtua, on niin pieni toi mun reppu, että ei mahu mukaan, niin pakko ottaa kylmälaukku. Mihin mä niinku pistän kylmälaukkuun nää tuotteet, niin ei tota oikein saa sitten, kun tässä kylmälaukussa pitää kuljettaa. Tässä ne pitää kuljettaa. Kylmätuotteet pitää siinä kuljettaa, niin ei niitä saa oikein muualle. Ja sellaista. Kyllä se tästä. Joo. Reppuun mahtui onneksi ne tuotteet, mitä mä ostin, niin mahtui kyllä reppuun. Sitten otin mä vielä värskan itselleni, että on sitten iltajuotavaa sitten. Sitten. Ja sellaista. Mut joo. Mä jatkan matkaa tässä ja hörppäsen tän naamariin, niin katsotaan sitten hetken päästä sitten lisää myöhemmin tässä, että mitä tälle päivälle on tapahtumassa. Niin mä jatkan matkaa tässä ja katsellaan. Saan siivousenergiaa tästä. Näin, tällä mä saan tän voimin, mä sitten pystyn imuroimaan. Näin. Näin se menee. Tää on se meikäläisen se siivoamispalkkio. Kun minä siivoon, niin mä voin juoda tämmösen, kun mä siivoon. Tää on se meikäläisen siivouspalkkio. Näin. Kyllä se joku siivousporkkana pitää olla, että mieli pysyy virkeänä, kun siivoo. Jos siivoo pelkästään eikä saa mitään siivouspalkkioa, niin turha sitä on sitten siivoillakaan. Ei sitä saa mitään iloa, jos siivoo. Tai hyvän mielen sitä saa. Saahan sitä hyvän mielen, mutta riittääkö se hyvä mieli pelkästään? Ei se kaikille riitä. Mutta ei siitä sen enempää. Mä jatkan matkaa, niin katsotaan sitten lisää tuonnempana. Katsotaan sitten lisää tuonnempana videoa sitten. Täällä mennään nyt sitten niin sellaista. Niin mä jatkan matkaa täällä kovaa vauhtia ja katsotaan sitten. Tässä on meikäläisen siivouspalkkio. Tai itselleni semmonen siivousintoilija. Tai se on siivousporkkana meikäläiselle. Tämän voimin meikäläinen sitten imuroi. Ja sen takia. Totta kai se täytyy olla joku semmonen porkkana, että ilman porkkanaa ei tuu mitään. Onhan mulla ostihan mä miniporkkanoitakin, et voi niitä lapostella sitten illalla sitten. Ja sellaista. Mut ei tässä mitään sen kummempaa, niin mä jatkan matkaa ja menen siivoamaan, imuroimaan. Nopeet imuroinnit vielä ja homma on siinä. Niin sitten ollaan tyytyväisiä, kun on saatu vähän imuroitua. Imuri ensiksi tyhjäksi ja pikkuset imuroinnit, niin se on siinä ja sitten pesulle ja illanviettoon. Näin se vaan menee. Siinä se on sitten tää päivä pulkassa sitten. Sellaista. Mut joo, ei tässä mitään sen kummempaa.
katsellaan taas ja näkyllään taas. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille, jotka ajattelee siivota. Onko sinulla mitään siivousporkkanaa? Vai siivootko ja saat hyvän mielen näihin kuviin ja näihin tunnelmiin? Nyt sitä on ulkoiltu. Morjesta vaan kaikille ja justiin tulin kotiin ulkoilusta ja katsotaan paljon se ulkoilu sitten on. Mitä se ulkoilu nyt sitten näyttää? Tän päivän osalta. Kilometriä tuli käveltyä. Meni tunti 11 minuuttia. Mulla vähän siellä kaupassa kesti vähän sen aikaa. Meni kaupassa ihmettelemässä, että mitä mä ostan kaupasta, kun ei ollut mitään hajuakaan. Että sellaista. Ja siivoukset, täällä on siivoukset kesken täällä. Tai imurointi on kesken täällä. Se pitäisi tyhjentää. Täällä on imuroinnit kesken. Imuroinnit on kesken täällä vielä, että täällä on kyllä imuroitu. On kyllä imuroitu, mutta ne on imurointi on kesken täällä sitten, että lähdetään tästä nyt äkkiä sitten valoja päälle ja tästä sitten äkkiä tästä sitten, mä pesän sen kädet nyt nopeasti tästä sitten, niin kuin oli mulla onneksi käsidesi mukana, että voi käsidesiä käyttää kaupassa, ettei tuu mitään, kun sit on sitä vatsatautia on liikkeellä nytten niin, että lähtee, niin pitää huolehtia, ettei sairastu, niin huolehditaan siitä. No niin, tarvitaan tästä sitten äkkiä. Ranskalaisia tulemaan! Mulla rupes tekee niin pirusti ranskalaisia ja ketsuppia niin, että porkoonit soi, niin laitetaan tästä sitten. Noin, ja sitten mausetaan se tästä valkosipulimausteella. Mausetaan se valkosipulimausteella nämä ranskalaiset tästä niin. Noin, runsaasti valkosipulimaustetta vaan kyytiin, niin ne on sitten siinä. Siinä on ranskalaiset sitten. Ja ei muuta kuin uunia kohti sinne vaan. Ja siinä on tämän päivän parasta ohjelmaa on siellä. On tämän päivän ohjelmaa. Ranskalaiset tulille niin, että lähtee. Joo. No, noin. Siinä oli ranskalaiset siinä ja sellaista. Nyt ne tulee. Nyt mä alan sitten imuroimaan, niin mä saan kohta ranskalaisia. Mä en kerkeä pesulle. Mä syön ensiksi ennen kuin menen pesulle. Mä en voi syödä sitä pesun jälkeen. Mä syönkin sitten ennen kuin mä menen pesulle. Ja hitsi, kun tää meikäläisen vaeltajan reppu on niin perkeleen pieni. Tänne ei mahdu mitään. Tää meni just ja just kiinni, tää vaeltajan reppu. Tää meikäisen vaeltajan reppu meni just kiinni, kun täällä on niin pirusti tavaraa. Tai jonkun verran on kamaa sitten. Täällä on värskaa. Värska originaalijuoma kotiin. Totta kai sitä leipää pitää olla. Porkkanoita illaksi pitää olla, että olisi porkkanoita sitten, voi lapostella. Ja sitten nessuja pitää olla, niin se on siinä. Nyt nessujakin on tuossa sitten. Siinä oli meikäläisen ostokset kaupasta. Porkkanoita,
nessua ja sitten tota noita ranskalaisia. Että semmoset oli ostokset ja siihen meni melkein 21 euroa meni niihin kaikkiin ostoksiin. Muutamat noi pakasteet mä laitoin jää tonne pakkaseenkin, että on sitten mitä ottaa sitten jossain vaiheessa. Mutta 21 euroa 53 senttiä meni sitten niihinkin rahaa, vaikka mitään en osta. Oikein mitään en ostanut, niin 20 luikahti. On se kallista. Ennen sitä sai markka-aikana 20 melkein kaksi kassillista, melkein kassillisen täyteen sapuskaa. Nykyään et saa mitään 20. Ennen sait tuolla 20 markalla, tai sanotaan, että 20, jos se muutetaan markoiksi toi euron 20, niin sillä sait kassillisen täyteen, jäi ylikin vielä, sait sapuskaa. Nykyään sä et saa mitään 20, et mitään, jos sä lähdet 20 ostaan. Niin okei, mitään et saa. On se kallista, on se järkyttävän suorasta noi hinnat, voi morjees, ne on hintaisia. Ja sitten mä otin vielä vintioitten innoittamana kunnollisia pektuskarkkeja, pektus. Mutta siinä olikin ostokset tällä kertaa, että mä oon kautta, kun on suolaisissa hinnoissa noi sapuskat. Voi morjes, kun on suolaisissa hinnoissa. Voin sanoa, että hinnat on niin, että päätä huimaa, että kauppaan ei meillä ole varaa kohta mennä kauppaan ollenkaan, kun on tommoset hirveet hinnat. Kyllä voin sanoa, että täytyy kyllä niin tarkkaan katsoa, että mitä kaupasta ostaa. Yhtään ei voi ylimääräistä ostaa muuten. Ei, se on järkyttävää. Se on tosi järkyttävää, että nuo hinnat on noin hirveissä hinnoissa, mutta ei sille voi mitään. Päättäjät on tämän homman hoitaneet himaan. Niitten pussit on kyllä niin, että ne on niin turvoksissa, että ei lompakot mene kiinnikään, kun niillä on lompakot täynnä. Ja meillä toisilla on sitten taas, niin kuin sanotaan, että Matti kukkarossa ja perhosia lompakossa, näin se menee meillä tietyillä henkilöillä. Mutta taas sitten tietyillä niin pullottaa lompakot siihen malle, että lompakot ei mene kiinni, että ne oikein nahkalompakko melkein ratkeaa jo saumoista, kun ei mene lompakko kiinni, kun rahaa on kuin rakennusmestareilla. Mutta sitten taas meillä toisilla ei ole. Meillä on Matti kukkarossa ja perhosia lompakossa, näin se vaan menee. Mutta ei siitä sen enempää, sitten tulipahan tääkin nyt luikautettua. Näin se menee, mutta ei se mitään. Kallista on, ei voi mitään, mutta näin se vaan menee. Nyt mä jatkan kohta. Siivoomista. Imuroin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Lattiota ei pestä, vaan imurointia. Näihin kuviin ja tunnelmiin.